Tuore maatalousministeri Petteri Orpo, millä tavalla Alex Stubb otti yhteyttä ja pyysi ministeriksi? No kyllä se tuossa alkuviikossa oli puoluekokouksen jälkeen ja silloin hän hahmotteli tätä kokonaisuutta ja silloin hän ensimmäisen kerran otti esille, että tässä hänen kaavailussaan niin tämä maa- ja metsätalousministerin pesti minulle olisi tulossa. Miltä tämä puhelu tuntui? No, mä oon tehnyt niin pitkää politiikkaa, että kai mulla on ollut jonkunlainen oma haavekin päästä jossain vaiheessa valtioneuvoston jäseneksi ja myös tämä on tosi mielenkiintoinen tehtävä, erittäin tärkeä politiikan alue meille jokaiselle suomalaiselle ja vähintään meidän ruoan kautta. Mutta mä otan tämän haasteen todella mielelläni vastaan ja odotan innolla, mitä Tuomo pitää. Tällä kaudella suuret maatalouspäätökset on tehty Jari Koskisen kaudella. Joo. CAP-uudistus, kansalliset tuet. Mitä tekemistä on loppukauden 10 kuukauden aikana? No se isoin asia varmasti lienee ihan siis, että nämä pitää tuoda kansallisesti kansalliseen päätöksentekoon, ja jotta me ollaan valmiina sitten siihen, kun tämä uusi ohjelmakausi kunnolla lähtee käyntiin. Se on se isoin asia. Meillä on paljon ministeriön lakiesityksiä talossa tälläkin hetkellä ja tulossa vielä. Et nämä täytyy hoitaa, mutta on myöskin isoja muita kysymyksiä ja asioita, jotka vielä tässä on agendalla, kuten kalastuslain uudistus ja metsähallitukseen liittyvät kysymykset. EU-maatalouspolitiikka on erittäin monimutkainen järjestelmä. Kuinka hyvin hallitset sen? No, onko ihan rehellisesti, että yleisellä tasolla, että mä olen ryhmänjohtajan paikalta joutunut perehtymään ja seuraamaan aika paljon tätä neuvottelukierrosta, joka käytiin. Toki yksityiskohdissa on paljon tietysti vielä perehdyttävää, mutta yleisellä tasolla tunnen ja tiedän aika paljon siihen liittyvän problematiikan, että siitä sitten sukelletaan syvemmälle. Kuinka hyvin hallitset käytännön tasolla maanviljelyä? No mä olen tuolta maaseudulta kotoisin ja mä olen 21 vuotta asunut ihan keskellä syvää suomalaista viljelysseutua ja pikkupoikana olin päivähoidossa vieressä maalaistalossa. Siellä on tullut navetta ja sikala hyvinkin tutuksi ja traktori päällä on tullut istuttua vielä vanhempanakin. Et sillä tavalla se on tuttua, vaikka en omaa talosta kotoisin. Mutta se, mitä kautta me haluaisin lähestyttää enemmän, on se, että se lopputuote eli ruoka, se on jokaiselle suomalaiselle aivan oleellinen osa elämää, jotka suhtautuu jopa intohimoisesti tänä päivänä, ja sen kotimaisuuden turvaaminen, lähiruoka-ominaisuudet, ruoan puhtaus, turvallisuus, terveellisyys, siihen mahdollisuudet sekä niin kuin kotimaisella elintarviketeollisuudella että sitten yrittäjyydellä. Se on niin mielenkiintoinen kenttä, että sitä todella odotan, että siihen pääsen kiinni ja töitä tekemään sen eteen. Omistatko itse peltoa tai metsää? En omista. Joo. Kuinka hyvin suomalainen maatalous voi menestyä kansainvälisessä kilpailussa? Minusta suomalaisella maataloudella on erinomaisen hyvät mahdollisuudet pärjätä. Ensinnäkin siis ruoan kysyntä tulee kasvamaan 10% tulevina vuosina, vuosikymmeninä. Ja se, että meillä on puhdas luonto, pystytään tuottamaan puhdasta ja turvallista ruokaa, se antaa meille erinomaiset mahdollisuudet sekä siis tietenkin hoitaa kotimaiset tarpeet, mutta myöskin vientiin yhä enemmän minusta kannattaa suunnata katseita ja panostaa siihen. Minusta on hyvät lähtökohdat olemassa. Petteri Orpo, kiitos haastattelusta. Kiitos.